Green Oil. Pelastusalan ammattilaisten suosittelema tuote ammattikäyttöön ja raskaan sarjan torjuntatyöhön. Kilpailijoihinsa nähden Green Oilin imukyky ja toimivuus erityisesti vedessä on täysin ylivoimainen. Markkinoiden kustannustehokkaimman tuotteen toimivuus perustuu useaan eri tekijään. Tuotteen uudelleenkäytettävyys sekä minimaalinen jälkihuollon tarve merkitsevät tehokkuutta ja kokonaiskustannusten pienenemistä. Seuraavaksi tarkempi katsaus erityyppisiin rouheisiin. Ensimmäisenä ryhmänä ovat orgaaniset, luonnon eloperäisistä aineksista valmistetut tuotteet. Yleisin näistä on turve. Toisena ryhmänä ovat synteettiset, lähinnä muovipohjaiset rouheet. Ja kolmantena ryhmänä epäorgaaniset rakeet. Viimeisenä tuotteena on nähtävissä kivikuitupohjainen epäorgaaninen Green Oil. Imeytysaineen pölyävyys asettaa tuotteelle käyttörajoituksia ja vaatii hengityksen suojausta, usein myös ulkotiloissa. Green Oilin kivikuitu ei juuri pölise. Imukykyä testaamme vaativalla toimenpiteellä, jossa 3 desilitran purkeissa on sama painomäärä imeytysainetta. Epäorgaanista raetta on enemmän. Tähän määrään kaadetaan lähes 3 desilitraa polttoöljyä. Green Oil pystyy ainoana tuotteena sitomaan kaiken öljyn itseensä. Epäorgaanisten rakeiden kyky sitoa öljyä on erittäin alhainen. Ne pystyvät sitomaan öljyä vain 2 kertaa oman painonsa verran, jonka vuoksi öljy valuu testeissä nopeasti läpi. Muovipohjaiset tuotteet omavat kohtuullisen imukyvyn. Tuote ei pysty sitomaan öljyä riittävän nopeasti ja tasaisesti, vaan pinnalle jää selvä öljyfaasi. Öljy ei myöskään imeydy kaikkiin kiteisiin. Seuraavaksi näytämme 2 erilaisen orgaanisen rouheen toimintaa. Kierrätysmateriaalista valmistetuilla tuotteilla osoittautui jo tutkimusvaiheessa olevan varsin alhainen imukyky. Tässä vaiheessa myös synteettinen muovirouhe alkaa vuotamaan läpi. Viimeisenä testissä on yleisin imeytysaine turve, jonka imukyky on noin 5-kertainen omaan painoonsa nähden. Imeytyminen on tasaista, mutta imukyky ei silti riitä öljymäärän sitomiseen. Ainoastaan Green Oil pystyy sitomaan koko öljymäärän itseensä. Tuote olisi ollut öljyn puristamisen jälkeen useita kertoja uudelleen käytettävissä. Huomioi jälkihuollon tarve. Seuraavaksi katsaus erityyppisiin mattoihin. Ensimmäisenä orgaaniset materiaalit, kuten villakangas ja pellava. Toisena synteettiset, muovipohjaiset matot. Ja kolmantena ainoa epäorgaaninen tuote, kivikuitupohjainen Green Oil.
Vaativassa vesitestissä imukyky ja kelluvuus ovat keskeiset tarvittavat ominaisuudet. Muovipohjaiset matot vettyvät hetkessä, samoin orgaaniset matot. Green Oilin ylivoimainen toimivuus vedessä on selkeästi havaittavissa. Uudelleen käytettävyys tilanteen aikana on edelleen merkittävä kustannuksia vähentävä tekijä ja lisää tuotteen tehokkuutta. Green Oililla imeyttämisen kustannukset ovat markkinoiden edullisimmat imeytettyä öljykiloa kohden. Tämä on todistettu 2 puolueettomalla tutkimuksella. Pelastusopiston insinööriopin näytetyössä 2006 ja Ympäristökeskuksen tutkimuksessa 1995. Tässä näemme erään toisen, synteettisen, muovipohjaisen ja orgaanisen maton toiminnan Green Oilin lisäksi. Tulos on edelleen sama, vain yksi selviää tästä haasteesta. Puolueettomissa tutkimuksissa on jo 2 kertaan parhaaksi tuotteeksi selvinnyt Green Oil. Green Oil. Tutkimuksellisesti paras tuote. Suomalainen huippuinnovaatio vaativaan öljyn torjuntaan.